Pike Masters on täällä taas. Tänään me ollaan Paraisilla, huomenna mennään sitten Suomen tunnetummilla haukivesillä eli Tammisaareen. Ylihuomenna kisataan, itse asiassa enpä kerrokaan vielä, koska se on yllätys myös kilpailijoille. Yksi joukkue puuttuu, eli sieltä on tullut mysteerijoukkue. Mitä tuolla tapahtuu? That was a mystery. No enää ei oo sitten kuin hopeeta jaossa. Come on! Ihan törkeä hyvä kalapäivä. Ja huomenna täsettä puhelin. Kalastamme. Ei. Mä lähden kotiin Vaasaan. Onks tää joku vitsi? Nyt on iso. Pieni apina putos selästä.